katto on yksi ehkä tärkeimmistä elementeistä talossa. Koska Suomessa ollaan ja täällä on jo tuhansia vuosia osattu tehdä, niin ehdottomasti paras on tällainen niin kuin turvekatto. Täällä on näitä mustikoita ja puolukoita vielä jäljellä, eli mä teen myös sen pienen marjatarhan sinne samalla. Ja sitten totta kai ainahan on hirveän tärkeää muistaa, että talossa pitää olla tuuletus, niin mä olen myös hankkinut tällaisen tuuletusputken tähän hommaan. Siitä se, no no, tästä se lähtee se. Näin, mikä tässä nyt on? Tossahan on kattoa sellainen 144. Tässä on nyt tällainen yksi tupsukka. Lähdetään sijoittamaan sitä tonne ja tosiaankin tuun kohta kesten lisää. Siis mitä sinne on tehty? Sehän on jo joku katto. Soitetaan sitä tonne ikopalille. Haapasalon Ville tässä, terve. Kauhean mekkala tulee kun sataa, eiks niin? Ai hiljainen katto vai? Ja pitkäikäinen. Sehän menee tosta saumoista läpi se vesi. Mikä tupla sauma? Tässä on niinku mikä tää on Top Safe Pro? Tiivis sauma kate. Mä nyt aloitan tällaisen pienmuotoisen testauksen täällä. Katsotaan, onko tästä mihinkä tästä katteesta. Että... Ei vuoda ja hiljani. No kuuluuhan sitä ääni. No niin joo, ja sitten sehän kuunnellaan tuolta sisältäpäin. Niin. Me tehdään nyt koe, että katolla kaadetaan reilusti vettä siihen. Ja minä täällä kuuntelen, kuuluuko siinä mitään. Kaada sitä vettä! Kaada nyt sitä vettä! Ai sä kaadoit jo! 2 ämpärillistä! Korkeelta! Jos siinä on tupla sauma, tupla kate, niin... Top Safe Pro on loiville harja- ja pulpettikatoille tarkoitettu tiivis saumakate. Kermin reunoilla olevat 500 mm leveät liimapinnat kiinnittävät kermit toisiinsa vedenpitävästi ja pysyvästi. Ikopalin tiivis saumakatteiden rakenne on tehty kestämään äärimmäisetkin lämpötilavaihtelut. Sitkeä ja joustava kumipitumiseos sekä vankka polyesterirunko myötäilevät talon rakenteiden liikkeitä repeämättä ja murtumatta. Noi havunneulat kyllä ne. Ne ei, niitä olisi kyllä tarttunut tänne tuoda.